Niin, täällä on tällainen tätä on täällä tehty tätä tämmöistä kasvimaan perunamaata. Ja osa perunoista on alkanut nousemaan. Onhan täällä tämmönen lepikossa. Täällä on kitketty vähän tätä auki, että saadaan tuo ja vähän keinokasteltukin ehkä noin ajatellen. On tämmöistä pilvi. Olkohan. Kaattoo kameran uusimisen aika. Tämä kuvien laatu on mikä on. Tämä dokumentointia ja tallentointiahan tämä vasta on. Sitten kun tämä perunamaa saisi vähän vettä, saisi muutakin kasvaa. Vähän kaadettu noihin kohtiin vettä. Että tänne imeytynyt tuota kompostia tähän kasvuaineena, kompostia tähän perunan varsien ympärille ja sekä komposti on kaivettu tähän kasvatusaineena ja pantu vähän vettä kastelukannulla ja ämpärillä kosteutta, jolla saatu tämä vähän niin kuin kasvamaan tänne tuosta kompostikuopasta. Ja tuolla on tuota naapurin yläpuolella tuimat pilvet.